Monitoimikeskus Akvarellissa järjestetään yhteislaulutilaisuus 17. helmikuuta. Millainen tilaisuus on luvassa? Tilaisuus, jonne kutsumme kaikkia asukkaita, forssalaisia ja ehkä vähän seutulaisiakin, jos on halukkaita, viettämään aikaa hetki yhdessä ja mukavan musiikin ja yhteislaulun parissa. Tilaisuus on tarkoitettu ihan kaiken ikäisille. Tervetuloa perheet, tervetuloa ikääntyneet, tervetuloa yksinäiset henkilöt. Eiköhän täältä sitten kaverilaulamiselle löydy. Kyllä, varmasti laulaminen yhdistää aina. Kyllä. Eli siellä on lauluvihkot, missä on tuttuja kappaleita vuosikymmenten varrelta. Näin. Ei tarvitse osata oikein mitään. Mä luulen, että ne on sellaisia kappaleita, jotka meillä kaikilla suomalaisilla on aika lailla niin kuin tuolla selkänahassa. Ja sanat löytyy tosiaan ja ei pidetä mitään kokeita. Jokainen laulaa äänellänsä. Ja kyseessä on maksuton tapahtuma. Kyllä. Ja Forssan kaupunki järjestää ilmeisesti niin sanotusti yleisön pyynnöstä. Juuri näin. Me ollaan tässä hyvinvointityössä, hyvinvoinnin, terveyden ja turvallisuuden edistämistyössä, niin nyt aloitettu viime vuonna vähän semmoisia uudenlaisia kuulemiskeskustelutilaisuuksia. Ja yhdessä näistä on sitten tullut kuntalaisilta ja kuntalaisilta toive, että tällainen toiminta voisi olla semmoista mieltä virkistävää ja yhteisöllisyyttäkin lisäävää. Ja sieltä se sitten lähti ja onneksi meillä on sitten myöskin ihan kaupungilla henkilöitä, jotka niin kuin taitaa monenlaisia asioita ja näin sitten päästiin tekemään tämä mahdolliseksi. Hienoa. Ja tosiaan varsinainen lauluosio on 3-4 ja sen jälkeen ilmeisesti sitten mehua ja pipparia tarjolla. Kyllä, semmoista pientä makeaa siinä sitten ja suuhun pantavaa sen tilaisuuden jälkeen. Ja sitten on vielä mahdollista myöskin ilmoittautua ennakolta, kun me nyt täällä Akvarellissa ollaan silloinkin, niin sitten jos haluaa pientä kierrätystä näistä tiloissa, niin sitä on kierrätetty ohjatusti, sitten vähän kuljetetaan talossa ja näytetään paikkoja, jos on sellaisia henkilöitä paikalla, jotka ei ole aikaisemmin päässyt katsastamaan, mutta siihen on sitten ennakkoilmoittautumiset. Mutta varsinaisesti laulutapahtumaan ei tarvitse ilmoittautua. Ei tarvitse. Sinne voi vaan tulla sisään. Onko jotain erityistä, mitä kannattaa ottaa huomioon sitten, tänne tulee? No ehkä sellainen pieni asia, että mehän ollaan nyt tämmöisessä kengättömässä tilassa. Eli tämä on kengätön koulu ja täällä oppilaat ja lapset ja henkilöstökin ottaa ihan joka päivä ulkokengät pois. Eli täällä on kyllä tarjolla tuommoisia suojapusseja kenkien päälle, mutta jos haluaa semmoisen mukavan lepposa olon, niin voi ottaa vaikka omat sisäkengät tai villasokat mukaan. Mahtavaa. Iso kiitos tästä ja hyviä lauleluita. Joo, näin toivotaan. Lämpimästi tervetuloa kaikki.